teille jotain? Mikä pakko teidän on muuttaa? Mä olen Sari. Hauska tavata Anneetta. Ai, hei Mirjami. Äiti, miksi on veitsi laulussa? Rakkaudelle. Yhtäkkiä mä muistan, miksi mä jätin sun. Yritä sä ajatella tätä munkin kannalta. Mitä paremmin meidän kommunikointi sujuu, niin sitä parempi se on tyttöjen kanssa. Totta kai. Mä takastan teidät mun perheeksi! Tää onnistuu kyllä. Tää ei voi mennä pieleen.